Jaha, siinä suunnitellaan kuka lähtee venneeseen ja Räiski on Tartsan Paavohan tuli nyt tänne areenalle. Löysitkö sä tuota vasaroihin narua? Löysitkö sä vasaroihin narua? Eikö sä lähtenyt narua hakemaan noihin vasaroihin, että ne pojat? Joo. En minä ole tämä talon johtaja, kun itse kokin johtaja. Ei, mutta pankkaa niin kaksi venettä yhteen, niin sitten. Niin meillä... No, Mikke, niin Mikke laskee yhden venneen tuota aloin. Ensimmäistä pukkia suunnitellaan siihen vetteen ja Paavosin antaa neuvoja tavakasta, että ylös. Vissi noita uistinmiehiä varten vähän ylemmäs. No. Anni on siinä selvittänyt lanku, siinä ihailet. Joo. Kyllä, puhasta sitten näkyy tuleva. Joo. Siinä on tuotu uuttakin lankkua tänne ja siinä on vielä iso pinkka tavaraa, joka pitää siinä selvittää. Nyt se on Osmo hukannut vasaran nyt, että näyttää, että miten... Siellä on painiottelu käynnissä tämän ensimmäisen pukin kanssa ja näyttää siltä, että kumpihan sitä voittaa. Tuo Paavo on tuomarissa siinä, että jakaa pisteet. No niin, Osmo. Joo. Vatupassiin pojat. Joo. Joo. No niin, siinä kerätään porukkaa venneeseen ja vastaan tuo saahan tuo homma käynti. No. Äyskäriksi, kun se vaan. Ja nauloja siihen on tullut jo iso kasa, melko suoran näköisiä. Annin tehtaassa siinä tehdään näitä. Anni on vanha poika. Joo. Puhukaa nyt, että sinulle piti kaikki. Joo. Minä oon Sepän akku. Niin justi sinä. Joo, ja Sepä. Niin. Sepä Akalakin. Akalakin. Länsenville oli. Joo, tämä on niinku lesken. Niin. Leskentä ei. Niin. Joo. Arrehan suosit mennä saavuttamalla. Ei. No ensimmäinen lankku on valmis, siihen pitäis toinen saa. Jaha. No niin. Nyt tuli revälautanauloja siihen ja niin, siihen saa toinen lankku rinnalle ja pääsee sitten jo vähän niin kuin eteenpäin. Ja lisää lankkua siihen lapetaan. Poikkilankku sinne. Hyvä, valmiiksi yksi lankku päähän, näin se oli siinä äskenkin. Niin, Paavo sinä koittaa saada järjestykseen 5 saman mittaista ja vielä, että saapi seuraava pukin väli niin selväksi, mikä se on se mitta. Sä
Joku taisi sanoa nimen Kaljaa, vaan mitä sinä? Ja vasta ensimmäinen pukki, että eikä se niin kuumaa hommaa, että se heti. No valitaan nyt kaverita tuolle lankulle. Pärnuvikke sieltä tulee omalla venne. Jaha, Vikke sieltä tuopi kahvitarpeita vähän. Juustokalevina vetää se. Kahvit tulee, joo. No niin, siinä oli kello aikakin 7:10 ja kahvia tulee. Mennee talakomilla suu messingillä nyt. Joo, ei, se sopivasti niinku myötäilee. No harhaa. Ja minä olen keittänyt 30 vuotta kahvia. Paavo, emäntä, ja on niin komiat kyllä käkkärät päässä, että... Oh. Nyt on kyllä joutanut vähän tälläämäänkin. Joo, ja mä ihmettelin, että missä se on, mutta se on ollut tuota papiljottia irrottamassa tämä Paavon vaimo. Vaan minivakue. Älä vee sen kanssa, anna kanssa. Ja tuoretta korppua maistuu oikein hyvin. Niin. Siellä on niin pimiä, houkuttelepa ulos ne. Koetapa saada ulos ne. 80-vuotiaat tarjolle, niin mene kahvia tuohon kuvaan tänne sisälle. Mari ja Anni, kun on kaatamu. Tulokahan hakkeen kahvia. Mari ja Anni, äkkiä nyt kahvia. Väsyy käsi vielä. Joo, siinä on talakoolaisille kahvia ja sokerikorppuja, okei. Joko Anni on 2 kuppia saanut ja korput meni, olihan tuoretta korppu, justi, joo. Joo. Ei, kyllä se oli pari vissiin yli jo. Saatto olla. Ja vielä siellä ropistelee, mutta valoisammaksi näkyy menevä, että varmaan pilvi on kohta ohi. Siinä Osmo usutti pojat hommiin ja... Mulla ei ainakaan paitakaan. Niistä lähetti siellä. Miten se tämä sillan rakentaminen? Milloin se aloitettiin? Mä viimeksi kyllä poristin, mutta sinähän se muistelet näitä. Ei, mutta vuosilla, niin. Oli se sotien jälkeen jo. Sotien jälkeen, kun minä en ihan varmaan muista, mutta se kuitenkin oli 50, niin silloin se vahvasti oli. Ja minulla on vähän mielessä, että se oli 47 ensi kerran, mutta en minä varmaan sitä. Joo. Siinä 50, siinä paikkeilla se kuitenkin oli jo. Joo, ja sen paikkahan on ollut, eikö se ollut vähän eri paikassa aina? Se oli tuossa ylemmänä kuin tuo kallio. Niin. Se oli
siinä ensinnä parina kolmena vuotena vai? Sehän oli niin hankalaa, että mä kulutin sinne. Niin tämä vai? Sinne. Joo. Ja se on aina rakennettu täällä talakoilla. Niin, se on aina talakoilla. Tuolla on verran. Joo. Sehän yhtenä kesänä tuulisen kaatu, meni toisen kerran. Joo, joo, joo. No niin, siinä on. Saat taas yksi pystyyn. Pannaan vinotuet ja jatketaan eteenpäin. Saatiin lisää tavaraa venneeseen ja lähdetään jatkamaan. No niin, siitä pukataan taas seuraavalle pukille lankkua ja mistä lähdet? No niin. Siinä alkaa taas uuden pukkihomman suunnittelu. Siinä pannaan taas poikkipuuhun kiinni yksi lankku. Tämä on kuudes pukki jo, joo. Niin on. Siihen ristireva ja... Noin se. Siihen napsahti. Kello on tällä hetkellä 11.20 ja silta on tullut niin maan perusteellisesti. Siinä on ensimmäinen, toinen, kolmas, neljäs, viides, kuudes pukki. Siinä näkyy olevan niin kuin hyvin pitkällä jo. Melkein valmista. 7 sinne aletaan suunnittelemaan. Ja lisää lankkua tulee noin. Ja 7. Poikkipuuhun lyödään nyt lankku kiinni ja lisää lankkua tulee. Niin, nyt siinä pukataan taas 8 pukkia eteenpäin, joo. Meillä povataan, sattuuko vai ei satu, ja me ei oikein sitä ainakin kuullut, että johonkin sattuu. Sinne molskahti poika vai ei sitä vasaraa kyllä löyty. Nyt pistellään noita välitukia nyt. Joo, nyt on 20:12. Nyt on 3 tuntia jo sunne. Viime vuonnakin ei ollut kyllä kuin 16 ihmistä. Kysyttiin ne mitä seuraavaksi. Lankun pää kiinni.
olisi hyvä, että te tekis kuitenkin. Se homma kuule tota... Se silta, tie. Joo. No niin, katsotaan. Niin, se alkaa hiippoin kulkemasta toista rantaa. Joo, kyllä. Se on vissi, että... Sattuuhan se siihen... Eihän se entiseen tarvitse mennäkään. Tämähän onkin vähän huono. Se on käytetty se entinen, sitä ei kannata. Joo. Siihen sivuun, joo. Siihen vain kiinni. Kyllä. Niin. Mitä kodille pitää tuoda? Ja siinä on... Poikki lankunpätkiä. No niin, siinä ollaan kohta ollaan toisella rannalla. Tässä on vielä tämän jälkeen nuo viimeiset lankut siihen. Niin. No niin. Kyllä. Ai hurja, sinne se mennä mätkät. Joo. Ensimmäinen joka ui. Joo. Ai hurja, joo. Siinä on vielä viimeinen aukko on tässä ja sitten vielä tuo rannalle, niin siitä se selviää.